Nykyisin meillä on 6 viikon kiertävä lounaslista. Sinne on tuotu perinteisten liharuokien rinnalle myös moderneja kasvisruokavaihtoehtoja. Lisäksi perjantaille on tuotu keittoruoka, jota asiakkaat on paljon toivonut. Ja meillähän on keskiviikkoisin aina maakunnan kuulu lohikeitto. Talonleivät kuuluu lounahintaan ja siellähän on maailman parasta tummaa juurileipää aina saatavilla. Lähde Heinosen leipomo, niin ei tule väärinkäsityksiä. Ja jälkkärit vaihtuu meillä päivittäin, milloin siellä on rahkoja ja milloin kakkuja ja milloin mitäkin. Erikoisruokavaliot on otettu meillä huomioon lounaslistoja suunniteltaessa. Meillä on gluteenittomille ja kasvisruokailijoille hyviä vaihtoehtoja. Meillä on pieni lounas ja sitten on myös iso lounas. Jos haluat syödä koko buffetin, eli käydä santsaamassa ja niin edelleen, niin maksat sen täyden lounashinnan. Mutta sitten jos haluat syödä vähemmän, tiedät, että ei ole niin iso nälkä tai teet toimistotyötä, niin voit punnita kassalla ruoan ja maksat sen otetun painon mukaan. Lounaita on tarjolla Leipomon kahvilalla Hiiskosken tiellä, Kanervalassa sekä Ylämöllyn kahvilassa. Nähdään lounailla.